liittyy tähän päivän teemaan sillä tavalla, että miten ulkopuolisia resursseja voidaan hyödyntää, erilaisia yhteisöjä, yhteisöllisyyttä, myös sosiaalista mediaa käytetään joukkoistamisessa aika monipuolisesti, mutta se on totuttu liittämään hyvinkin paljon kuluttajayrityksiin. Eli kun mainitaan joukkoistaminen, niin jollekin tulee mieleen ehkä Iron Sky tai elokuvaproduktioita, joiden rahoitusta on joukkoistettu, toiselle tulee jotain muuta. Kuinka moni ylipäänsä tietää suurin piirtein, mitä joukkoistamista on silloin? Okei, no se on hyvä lähtökohta. Crowdsourcing on toinen termi, mitä käyttää englannissa, mutta tosiaankin ei teollisuuden näkökulmasta sellainen asia. Mä yritän avata pikkusen sitä, että joukkoistaminen voi mahdollistaa erilaisia hyödyllisiä asioita ja jopa hyvin monimutkaisia tuotteita tai monimutkaisten tuotteiden kehittämiseen liittyviä asioita voidaan joukkoistaa, mutta ei samalla logiikalla kuin mitä ehkä Iron Sky tai monet perinteiset joukkoistajat tekee, vaan hyödynnetään asiantuntijoiden ja maailman parhaiten asiantuntijoiden yhteisöjä ja saadaan niiden asiantuntijuus käyttöön joustavasti tarpeen mukaan, jos tarvitaan esimerkiksi tuotekehitysprojektissa, markkinoinnissa tai muissa tehtävissä. Saadaan huippuasiantuntijoita, joita ei välttämättä paikallisesti ole saatavissa. Saadaan edullisesti, eli monet kokemukset on sellaisia, että voidaan jopa sanotaan 5/5 siltä hinnalta, mitä jotain muuta kautta pystyttäisiin joku asia toteuttamaan. Voidaan toteuttaa tämän tyyppisillä tavoilla. Eli oikeastaan kysymys on vähän, voi olla tämän tyyppinen. Me ollaan katsottu aika paljon tuotekehityksen näkökulmasta näitä asioita. Mitä jos tuotekehityksessä olisi käytettävissä sen sijaan, että on 10 ihmistä tai 50 ihmistä jossain tapauksessa, voisi olla tuhansia ulkopuolisia ja jopa ammattilaistasoisia kehittäjiä. Ja sitten kaikissa tilanteissa tietysti voi olla helppo ja järkevää, että toteutetaan perinteisellä tavalla, alihankitaan, jos sellaisia yrityksiä on olemassa, jos parhaita asiantuntijoita ja riittävän hyviä asiantuntijoita on käytettävissä. Eli mä yritän vähän muuttaa, että joukkoistaminen ei ole pelkästään teepaita designien hankintaa jollain. Eli Threadless on sellainen firma, jonka ehkä joku on saattanut kuulla, jos joukkoistamista puhutaan, jossa joukolta ihmisiä hankitaan teepaita designeja, joita sitten myydään samoille ihmisille. Tämä ei ole hirveän kiinnostavaa, ehkä nyt teidän näkökulmasta. Eli se liittyy aika paljon, jos olette kuulleet avoimesta innovoinnista, liittyy siihen, että kuinka yrityksen ulkopuolisia resursseja, osaamista voidaan käyttää osana tuotekehitystä ja innovaatioprosessia, myös muuta kehittämistä. Ja miten se määritellään, se on sellaista toimintaa, jossa yrityksen omat työntekijät, jotka normaalisti tekisivät tiettyjä asioita, tiettyjä rajattuja tehtäviä, ne ulkoistetaan jollekin ulkopuoliselle joukolle ihmisiä, joita ei ennalta määritellä eikä tehdä tällaista varsinaista alihankintasopimusta, toteutetaan se vähän toisella tavalla. Ja joku yhdistää sen, mikä ero ulkoistamiseen on tosiaan on tässä, että joukkoistamisessa ei ole mikään määritelty ihmisjoukko eikä tehdä perinteistä alihankintasopimusta siinä, kun ulkoistamisessa taas tiedetään osapuolia, jotka toimitaan, niin tunnetaan suhteellisen hyvin. Ja open source on taas lähellä myös tätä, mutta tavallisesti open source liittyy johonkin julkisen osapuolen käynnistämiin vapaaehtoisesti suoritettuihin asioihin, eli Linux, tällaisia. Siinä mielessä ehkä ajankohtainen ilmiö, että jos ajatellaan Gartneria ja Accenturea, jotka on seurannut tilannetta, pitää joukkoistamista yhtenä tämmöisenä keskeisenä asiana, jotka tulee vaikuttamaan hyvinkin nopeasti monien yritysten liiketoimintaan. Ja esimerkiksi GE on nähnyt sen yhtenä oikeastaan keskeisimmistä. Digitalisaatio ja joukkoistaminen on heidän näkökulmastaan sellaisia asioita, joissa he käyttävät niin kuin kolmas teollinen vallankumous, mitä 2 muuta on, niin siihen ei ota nyt kantaa. Ja on paljon sellaisia asioita, jotka on tehnyt nimenomaan teollisten ja valmistavien yritysten näkökulmasta joukkoistamista kiinnostavan viime aikoina. Ensinnäkin sellaisia joukkoistamisalustoja,
yrityksiä, jotka välittää joukkoistamispalveluita, on tullut hyvinkin paljon. Niiden toimintamallit, nämä alustat on kehittynyt sillä tavalla, että ne on oikeastaan hyvin helppokäyttöisiä. Heidän osaaminen on sitä tasoa, että hyvinkin monimutkaisia asioita voidaan hoitaa tätä kautta. Joukkoistamisessa käytettävät yhteisöt, jotka koostuu taas teidän näkökulmasta ei kuluttajista, vaan maailman parhaista ammattilaisista. Tällaisia löytyy paljon. Eli esimerkkinä nyt vaikka Solved-niminen yritys, joka on cleantechiin liittyvä, niillä on pieni, mutta maailman paras tämmöinen cleantechin asiantuntijoiden joukko, joka koostuu vähän yli 300 ammattilaisista. Ja he tekevät mahdollisimman helpoksi tähän liittyvien erilaisten toimiksantojen tekemisen, mutta etukäteen ei määritellä, kuka sen tekee, vaan tämä yhteisö itse määrittää sitten, ketkä voi lähteä mukaan ja voi toteuttaa sen halutulla tavalla. Tähän liittyen meillä on muun muassa Jari oli mukana tässä yhtenä keskeisenä, tehtiin tällainen raportti, jossa nimenomaan teollisuuden näkökulmasta tuotiin erilaisia esimerkkejä, tehtiin oikeastaan selvitys siitä, että miksi joukkoistaminen on kiinnostava asia teollisuudelle. Eli tämä raportti on saatavissa ja tässä on paljon enemmän esimerkkejä, mitä tässä ajassa edes käydään läpi. Siinä myös tällaisia joukkoistamiseen liittyviä myyttejä, jotka tulee juuri tämmöisten aikaisten joukkoistamistapojen vähän kumotaan, eli se, että joukkoistamista voitaisiin hyödyntää pelkästään kuluttajayrityksissä, ei teollisissa yrityksissä ja B2B-yrityksissä, eli molempia näitä nimenomaan tämän tyyppisiä esimerkkejä on tuotu ja nytkin tuodaan esiin. Ja myytti on myös se, että ainoastaan yksinkertaisia tehtäviä, esimerkiksi teepaitojen designeja voidaan joukkoistaa ulkopuolisille. Tai että tuotekehityksen tai sen osien joukkoistaminen olisi mahdotonta, ei pidä paikkaansa. Ja että se ei ole kiinnostava asia. Eli tässä on perinteisiä asioita, mitä on joukkoistettu kuluttajilta. Eli markkinointiin liittyviä asioita. Sonera on tehnyt näin. Ja tässä on se teepaitan firma Terkeessä, joka tekee tällaisia. Otetaan yksi vähän isompi teollinen yritys, Bombardier, joka Suomessa ei ehkä kaikille ole tunnettu, mutta muun muassa junia valmistaa muille yrityksille, eli B2B-puolella toimiva yritys joukkoisti omaa tuotekehitystä siihen liittyvää designia tekemällä joukkoistamisen kilpailun, jossa annettiin valmis tällainen konfiguraattori, jolla oli mahdollista suunnitella ei pelkästään yksittäisiä tällaisia junanpehtiä, vaan kokonaisia junan sisustusratkaisuja. Ja se kilpailu oli tarkoitettu sekä ammattilaisille että sitten tämmöisille innokkaille harrastelijoille, joita osoittautui sitten, että niitä oli yllättävän paljon, eli tuhansia erilaisia tämmöisiä konsepteja saatiin tämän kilpailun kautta. Kilpailu ei tullut maksamaan Bombardierille juuri, sanotaan suhteessa siihen, mitä sitten saatiin, niin se oli joitakin tuhansissa taaloissa palkinnoilla. Ja sitten tunnistettiin aika paljon sellaisia henkilöitä, jotka todella oli parhaita asiantuntijoita, saatiin niitä otettua mukaan. Ja saatiin tietoa myös loppukäyttäjien tarpeesta tätä kautta. Mutta kaikkihan ei pysty tekemään itse tämän tyyppisiä kilpailuja tai ratkaisuja. Sen takia on olemassa aika paljon nykyään tällaisia välittäjäyrityksiä. Innocentive on kaikkein kuuluisin tällainen, mä sanoisin kuuluisin ja yksi vanhimmista välittäjäyrityksistä, jotka joukkoistaa hyvinkin monimutkaisten teknisten ongelmien ratkaisuja. Eli se koostuu tällä hetkellä, olisiko noin, muistatko Jari tarkkaan, olisiko 700 000 eri alojen asiantuntijoita, joista tiedetään aika tarkkaan profiilit. Ja sitten he välittää sitten tällaisia, jos on yrityksiä, joilla on joku tietotekninen ongelma, välittää niitä ja sitten taas näitä asiantuntijoita keskenään. Ja hyvinkin pienellä kustannuksella voidaan ratkaista monimutkaisia ongelmia. Yksi kysymys tietysti herää, että miksi ihmeessä joukkoistaminen antaisi parempia ratkaisuja tai edullisemmin ratkaisuja kuin sitten tämmöiset perinteiset alihankintatavat. Yksi on varmaankin kustannusrakenne. Ei ole seiniä eikä laitteita tämän tyyppisillä firmoilla, joihin joudutaan laittamaan kiinni rahaa, mutta se ei ole ainoa selitys. Eli
monet joukkoistamisyhteisöt koostuu tietysti maailmanlaajuisesti eri alojen asiantuntijoista, saadaan paras asiantuntemus käyttöön, mutta myös kustannustaso ei kaikissa maissa ole läheskään niin korkea kuin meillä, vaikka tietysti. No, eli tämän tyyppisiä syitä on olemassa. Innocentive on kuitenkin, sanotaan, että se ei ole vielä kohdistettu suoraan pelkästään teollisille yrityksille, eli sanotaan, että hyvin monet on onnistunut tekemään hyvinkin mielenkiintoisia tällaisia joukkoistamiskeisejä, mutta vielä kiinnostavampaa on sellaiset tosiaan yhteisöt, jotka on tarkoitettu nimenomaan valmistaville ja teollisille yrityksille, johon menen tässä. Joo, Roli. Joo, yksi sana vielä on myös tuossa, että jos antaa joukkoistamiseen niin jonkun niin aiheen, niin se aihehan voi ollakin, että sieltä maailmalta löytyy sellaisia ihmisiä, joilla on intohimo justiin siihen aiheeseen. Kyllä. Niin nehän saa sitten paljon paremmin niitä ideoita aikaiseksi. Ja niillä on intohimo ratkaista se, kuin se, että antaa sen tuotekehitysosastolle, mikä se on niin kuin vaan pakko tehdä leipätyökseen. Kyllä, tämä on hyvä huomio. Ja myös sanotaan, että tähän saattaa sopivasti linkittyä se, että aika usein nämä on tietyllä tavalla kilpailutyyppisiä. Eli kun parhaat asiantuntijat kilpailevat keskenään, niin tietysti saadaan ideoita myös muiden ratkaisuista, riippuen miten se joukkoistamishaaste on toteutettu. Jotkut on avoimia, eli ne muiden ratkaisut nähdään, mutta siinä tulee myös kilpailua, eli tämä lisää pelkästään sitä, mitä äsken totesin. Ja monesti ne voi olla sitä, että täydennetään ikään kuin sen yrityksen omia resursseja sillä, että esimerkiksi EMC, mikä käytti Innocentivea semmoisessa asiassa, että kun he tekevät hirveästi servereitä, rajua tietotekniikkaa ja tämmöisiä niinku luolastoja, missä on paljon dataa ja säilytään erilaisia firmojen datoja siellä yrityksissä, niin tavallaan heitä kiinnosti sellaiset ratkaisut, että millä voidaan niinku tavallaan sitä niinku parantaa sitä hiilijalanjälkeä ja sitä, että miten se, kun se jossain vaiheessa ne serverit, ne menee romuksi ja siirtyy jonnekin, niin miten tavallaan voidaan trackata sitä kaikkea jätettä, mitä siellä syntyy ja miten voidaan minimoida sitä. Niin heillä ei taas ollut sitä osaamista itsellään, niin se oli tavallaan aika luonnollista hakea sitä maailmalta ja yrittää löytää, niin kuin, että ketkä tekee näitä asioita ja keltä löytyy se paras tavallaan ratkaisu. Se voi monesti olla se asia, että tavallaan se yritys ei edes haluaisi itse käyttää omia tuotekehitysresursseja tai ehkä heillä ei ole juuri tähän omia asiantuntijoita ja sen takia haetaan tuommoisista yhteisöistä lisäresursseja. Ja siellähän voi tosissaan niin olla sitten sellaisia henkilöitä, mitkä on esimerkiksi töissä jossain vastaavassa serverikeskuksessa ja ne on itse ympäristöystävällisiä ihmisiä ja ne on aina miettinyt, että miksi näitä ei tehdä tälleen ja tälleen, että ne saadaan kierrätettyä ja sun muuta ja sitten saakin mahdollisuuden, että mä pystynkin vaikuttamaan. Kyllä se. Ja toisella on paljon motiveja, minkä takia tässä monet haluaa antaa parastaan tämmöisissä hankkeissa. Toiset hakee selkeästi uraa ja uusia tällaisia uramahdollisuuksia. Sitä muun muassa Konecratesin tässä yhdessä joukkoistamishaasteessa kävi juuri näin, että kilpailun voittajat oli hyvin nopeasti löysi itsensä taas hyvin mielenkiintoisesta yrityksestä, ei Konecratesilta tässä tapauksessa. Mutta kerron just tästä tapauksesta, eli GrabCAD on yhteisö, joka on nimenomaan tarkoitettu teolliselle ja valmistaville yrityksille. Tässä on tähän aikaan, kun tämä kuva otettiin, oli noin 500 000 mekaniikka-insinööriä tässä mukana, joita oli siis mahdollista käyttää asiantuntijana. Tämä firma on Virossa perustettu yritys, joka on sitten pikkuhiljaa suuntautunut teknisten ongelmien ratkaisemiseen ja joukkoistamistyyppisiin tehtäviin. Ja tosiaan niin tällaisia toteutettuja haasteita on hyvin paljon. Nämä asiantuntijat on omilla nimillä, että ei ole ihan anonyymi yhteisö. Heidän työhistoriansa voi olla täällä se on nähtävissä, mitä he on heidän saavutuksensa, sitten minkälaisia haasteita on ratkaisu. Eli heistä löytyy aika paljon tällaista tarkkaa taustatietoa, mitä normaali joukkoistamistapauksessa ei taas toteudu. Ja tosiaan niin, tämä esimerkki, mikä saattaa jollekin olla tuttu, miten Konecrates on käyttänyt, mutta miten myös pienemmät yritykset pystyy hyvin käyttämään vastaavia yhteisöjä. Tässä tapauksessa monimutkaistettiin hyvin monimutkaisen tuotteen komponentin
kehittämistä. Eli tässä tapauksessa oli kysymys tämmöinen raskas nosturi, jossa käytettiin tämmöistä ketjunostin. Ja siinä yksi ongelma, joka tiedettiin, oli se, että ketju nostaessa raskaita taakkoja kuluu tällä tavalla. Ja ketjun kulumista oli hankala arvioida perinteisellä tavalla. Ja tämä Konecranesin näkökulmasta ei ollut sellainen asia, joka oli heidän keskeistä ydinliiketoimintaa tai keskeistä asiantuntemusta tuotekehityksessä. Ja heillä ei ollut aikaa toteuttaa, tai he miettivät, että jos he lähtisivät toteuttamaan tällaista ketjun kulumisen arviointiin tarkoitettua mittaria, niin se oli suurin piirtein 2 vuotta, olisi kestänyt sen toteuttaminen sisäisesti. Ja sitten taas sellaisia sopivia alihankkijoita ei löytynyt tähän näin. Eli Konecranesilla oli useita, eli tämmöinen mittari oli se joukkotettu tuote, joka oli osa taas isompaa monimutkaista teollista tuotetta. Konecranesin motiiveja oli paljon. Aikataulu, niin kuin mainitsin, heillä ei ole resursseja käytössä juuri sillä hetkellä. Varmaankin tätä tehtiin julkisesti, ei nähty, että silloin siinä on kilpailuongelmaa, myös markkinoinnillisia motiiveja. Varmaan oli tarkoitus suhteellinen edullisuus, eli he arvioivat, että on kaikki ne kustannuksineen, mitkä he laittoivat tähän, jos he olisi itse lähtenyt kehittämään, niin se olisi tullut maksamaan noin 2 kertaa sen verran tässä tapauksessa kehittävää. Ja monissa tapauksissa joukkoista saattaisi olla huomattavasti edullisempia sisäiseen tekemiseen. Ja tosiaan niin he halusivat myös saada uudenlaisia ajattelumallia tuotekehitykseen, eli katsoa miten taas muut asiantuntijat ratkaisivat näitä ongelmia ja saada sitä lisää. Ajatusjohtajuus ehkä saattaa olla yksi, sitä ei tiedetä ihan tarkkaan. Ja sitten ammattilaisten motivaationa oli rahapalkinto, joka ei ollut mikään valtavan iso. Se oli tällaisesta niin kuin suhteellisen pitkälle viedystä konseptista, josta oli CAD-piirustukset olemassa ja hyvin pitkälle vietyjä. Se oli, voisiko ollut jotain 8000. Paljon, muistatko sen? Se oli muutaman 1000 euron luokkaa. Muutamia tuhansia joka tapauksessa. Näkyvyys, maine, teille, urakehitys, ulkomaan osaamisen kehittäminen, koska he saivat palautetta myös Konecranesin tuotekehittäjiltä ja kilpailu jollekin saattaa olla. Tuossa on se iso tuote ja tähän saatiin 4 erilaista konseptia. Sitten jouduttiin, kun kysymyksessä oli hyvin monimutkainen tuote, niin ei pystytty määrittämään alussa ihan tarkkaan sellaista ohjeistusta, jolla oltaisiin saatu täsmälleen sellaisia tuloksia kuin mitä he halusivat. Eli jouduttiin tekemään tietyn tyyppisiä kokeiluja ja GrabCADin tämän yhteisön asiantuntijat auttoivat tämän haasteen muotoilussa, palkintojen ja kaiken muun järjestämisessä, eli se oli suhteellisen helppo heidän näkökulmastaan tehdä. Tässä on se, kuinka he muotoili tämän. Ja sitten tässä on kuvaus siitä voittaneesta konseptista, jota ei sellaisenaan ottanut käyttöön, mutta siitä paljon erilaisia ajatuksia ja saattaa hyödyntää sitä, mutta he saivat myös oikeudet niihin voittaneisiin ratkaisuihin, ei pelkästään tähän, vaan myös muihin, joista ei maksu sitten jonkunmoisen summan. Ja koska kysymyksessä oli aika monimutkainen tuote, niin he teki vielä tämmöisen pienen sisäisen tuotekehityshaasteen tai pyrittiin nopeasti kehittämään sisäisesti vapaaehtoisesti erilaisia konsepteja, mutta ei viety niitä kovin pitkälle. Eli sitä kautta varmistettiin, että ymmärretään paremmin niitä ratkaisuja, mitä tässä kehitetään, ja niiden pystyttiin vertailemaan. Ja tästä haasteesta saatiin todella hyviä, mielenkiintoisia tuloksia ja nähtiin, että ne ratkaisut on niin kuin vähintäänkin sitä tasoa, mitä sisäisesti kehittämällä he olisivat itse tehneeksi, ja sai myös hyvin uudenlaisia ratkaisutapoja, jotka myös valmistusteknisesti ja kustannuksiltaan oli hyvinkin kilpailukykyisiä ainakin näiden heidän kommenttiensa perusteella. Ja sitten tällaisia muita vastaavia, mutta tuo on ehkä mielenkiintoisempia keisiä siinä mielessä, että se osoittaa, että hyvinkin monimutkaisia
tuotekehitysprojekteja voidaan menestyksekkäästi tehdä tätä kautta, mutta sitten löytyy paljon muita tapoja hyödyntää joukkoistamista ja Kickstarter saattaa olla monelle tuttu kuluttajapuolen tuotteiden joukkoistamista, jotka on siis Kickstarter on joukkorahoitusyhteisö, jossa on taas kun satoja tuhansia tai rajattomaton määrä erilaisia ihmisiä, jotka haluaa jostain syystä oman mielenkiinnon takia rahoittaa tämmöisiä erilaisia tuotekehityshankkeita, joita ei ole toteutettu. Niin tässä on yksi tämmöinen pienen CNC-koneen, joka saatiin rahoitettua Kickstarterin kautta. Hyvinkin monenlaisia asioita voidaan joukkoistaa, en mene tähän yksityiskohtiin, mutta tästä meidän raportista löytyy sitten tarkastikin kerrottuna siitä. Olisiko jotain muita sellaisia keissejä, meillä ei ole hirveän paljon aikaa, mutta jos joitakin pari tällaista nostaisi, niin mitä Jari voisi tuoda niin ehkä esille? Noista just niin kuin on erityyppisiä, että tuo Innocentive on yleensä tämmöinen aika vaativien teknisten ongelmien, joskus jopa täysin uudenlaisen kehittämiseen, semmoiseen, että se on esimerkiksi tämä niin kuin Flex Directriti oli semmoinen yritys, joka teki uusia rakennusmateriaaleja. He niin kuin innovoi niitä eteenpäin ja miettii, että tavallaan, että miten voidaan tehdä kevyempiä rakennusmateriaaleja ja miten saadaan niistä modulaarisempia. Ja sitten taas he haki tuon Innocentiven kautta semmoisia ratkaisuja, että miten jotkut toiset voisivat soveltaa näitä ja yhdistää omiin tuotteisiinsa. Eli heillä oli tavallaan osittain jo valmis tuote, mutta he halusivat niin kuin tavallaan soveltajia ja muita yrityksiä, jotka lähtisivät viemään eteenpäin sitä. Että tavallaan niin kuin siinä vaiheessa innovaatioprosessia hyödynsi sitä. Sitten on joitakin yrityksiä, jotka hyödyntää niin kuin esimerkiksi hyvin paljon varhaisemmassa vaiheessa tavallaan tuotekehitystä. Tuossa on esimerkki siitä, miten tämmöinen eräs yritys niin kuin halusi löytää tämmöisen kemikaalirakenteen tai uudenlaisen koostumuksen materiaalille, että siitä tulisi heidän tästä niin kuin tavallaan tuotteesta tulisi kestävämpi. Niin kuin pinnote tuotteeseen, mikä tekisi tuotteesta kestävämmän. Niin tavallaan hyvinkin tämmöisiä monimutkaisia voi olla, mitkä sitten on kemistien tai erilaisten niin kuin, hyvin syvää asiantuntemusta vaativien niin kuin, asiantuntijoiden tehtäviä, mitä tuolta haetaan. Sitten taas esimerkiksi U-Test on yksi tämmöinen palvelu, että jos haetaan jotain kevyempää, halutaan vaikka testata sitä, että kuinka meidän tuote toimisi markkinoilla, osaako asiakkaat käyttää meidän tuotteita, niin siellä on tavallaan satoja tuhansia testaajia, mistä voi löytää esimerkiksi sellaisia vaikka omalle käyttöliittymälle, on se sitten vaikka web-käyttöliittymä, oma mobiilikäyttöliittymä johonkin tuotteeseen, niin tavallaan esimerkiksi Osuuspankki on Suomessa käyttänyt tätä. Eli miten he on testannut omia verkkopalveluita ja tavallaan tätä kautta joukkoistanut erilaiset ihmiset niin kuin kokeilemaan, että toimiiko ne verkkopalvelut oikein, toimiiko ne tietyillä alustoilla, toimiiko ne tietyillä kännyköillä, toimiiko ne PC:llä, toimiiko ne Macillä, toimiiko ne Linuxilla esimerkiksi. Niin tavallaan tämmöiset palvelut saattaa helpottaa siinä, että jos ei ole itsellä tavallaan sitä yhteisöä olemassa, niin voi hyödyntää jotain tämmöistä valmista yhteisöä, joka on fokusoitunut johonkin tietylle alueelle. On se sitten testaaminen tai on se vaikka Topcoder, mistä voi koodaa ja etsiä omiin niin kuin tarpeisiinsa. Tämmöisiä on hyvin paljon ja tässä on joitain esimerkkejä siitä, että joka kerta kun tämä kalvo esitetään, niin luvut on mennyt jo eteenpäin, että sinne on tullut satoja tuhansia jäseniä lisää, mutta esimerkiksi nyt GrabCADissa on 1,5 miljoonaa mekaniikkasuunnittelijaa tällä hetkellä kuuluu siihen yhteisöön. U-Testillä on oli 150 000 ohjelmistotestaajaa vähän aikaa sitten. Topcoderilla yli 600 000 koodaajaa tavallaan. Ja siellä on myös sellaisia ihmisiä, jotka tekee vain ammatikseen tätä hommaa. Eli he ammatikseen ratkaisee ihmisten erilaisten firmojen haasteita. Se on heidän niin kuin, oma ammatti ja sillä voi tienata hyvin rahaa. Ehkä yhden nopean vielä poimisin tuolta markkinointipuolella. Että esimerkiksi jos yritys haluaa jollekin uudelle tuotteelle brändin, logon, verkkosivut tai jotain tällaista joukoistaan, niin se on hyvä esimerkki sellaista palvelusta, että se on tällä hetkellä yli 800 000 tällaista logo-web-suunnittelijaa, erilaista designeria, jotka niin tekee näitä haasteita.
niin esimerkiksi löydätte sieltä tämmöisen vaikka Forgen tapauksen, miten Digile joukkoisti heidän palvelupajan Forgen logot tuolta, niin he laittoi kilpailun uusista logoista. He upas parhaalle voittajalle niin 500 € maksaa siitä, mikä on se paras logodesigni. Sinne tuli, taisi olla vähän alle 1000 tällaista erilaista designia, jonka joukosta he valitsi sen logon, mikä heille sopii, ja he vaan maksoi siitä. Ja tavallaan se on tämän palvelun luonne, kun se on tämmöinen kilpailu, niin he ei osta niitä isoa joukkoa logoa, vaan he ostaa ne, mistä he tykkää. Niin tämä on esimerkki siitä, mitä he kertoo, että jos tätä vaikka soveltaisi johonkin toiseen markkinointitoimistoon ja kysyisi, että tehkää heille 500 erilaista logovaihtoehtoa ja he valkkaa niistä yhden ja maksaa sen, niin ei varmaan ihan toimi tällä perinteisellä logiikalla, mutta tämmöisissä yhteisöissä se on mahdollista. Ja siinä tosiaan siinä raportissa me ollaan avattu näitä erilaisia esimerkkejä sekä suomalaisista yrityksistä että kansainvälisistä yrityksistä, että miten ne on hyödyntänyt tämän tapaisia palveluita. Sieltä löytyy monia tämmöisiä lisää, mitkä saattaa olla mielenkiintoisia teille. Sitä varmaan aika meillä on kortilla, mutta tulokset ylipäänsä tällaisista caseista on ollut sellaisia, että ne laadultaan ne ratkaisut on ollut suurin piirtein samaa tasoa kuin mitä yritykset olisi arvioineet, että he olisivat itse saaneet toteutettua niin hyvin monessa tapauksessa, tai jopa parempia, koska näissä yhteisöissä on maan parhaita ammattilaisia. Ja ainakaan merkittävästi huonompia hinnaltaan ne on ollut yleensä huomattavasti edullisempia kuin taas alihankinnat tai sisäisesti toteutettuna. Ja sitten monet yritykset on hyötynyt monilla muillakin tahoilla, että se on saatu nopeasti toteutettua asioita, mitä ei sisäisesti olisi pystynyt tai muulla tavalla tekemään läheskään niin nopeasti. Eli tässä on joitakin pointtereita, minkä takia on syytä uskoa, että joukkoistumalla voidaan saada merkittäviä hyötyjä myös teollisille yrityksille ja jopa hyvinkin monimutkaisia tuotteita tai niihin liittyviä ratkaisuja, osaratkaisuja, moduuleita, komponentteja voidaan joukkoistaa. Ja oikeastaan niin kun, johonkin tämmöisiin yksinkertaisempiin joukkoistumispalveluihin, esimerkiksi 99 Designs on hyvinkin yksinkertainen toteuttaa se joukkoistuminen. Sitä kautta, jos joku haluaa tutustua, niin voi niin nähdä, että kuinka nämä toimii, kuinka hyviä tuloksia saadaan, ja sitä kautta lähtee sitten myös vähän vaativampia asioita toteuttamaan uusilla tavoilla. Tämä on lisäresurssi, jota ei kannata ainakaan hylätä kokeilematta tai miettimättä, mitä se voi teille tarkoittaa. Mutta kiitokset tässä vaiheessa. Vielä jotain.